Moro moikka vaan, me tänään me tehdään, miten sä tuut rikkaaksi. Ja mä oon vähän tullut proommaksi, jos näette tästä. Mulla on 141 vielä, koska mä ostin vähän gameja. Ja mä oon mun kaverin kanssa tehdä jotain. Ja nyt me näytetään ja tube oottakaa, me valmistellaan. Ja tää on sit väärä juttu, että tää on niinku mitä ei sais tehdä on ekana. Ja tube tässä me ollaan. Tää on yksi vääristä tavoista. Ja ei voi enää tehdä semmosia kunnon scanfailejä, millä oikeesti saa hirveesti reelliä. Ja katsokaas mitä minä teen tässä. What? Oottakaa tube. Tube. Tube se yksi ei onnistunut, niin me näytetään minkälainen tää on skämmi. Ja tätä ei ikinä kantii, sä voit saada 3 vuoden bännit tästä. Ja kattokaa. Ja me ollaan kamuja, et mä en ikin skämmäs tätä. Ja drop. Noni tuu. Ja tiedättekö te miksi tubetaan laitonta? Tää on siksi laitonta, koska jos joku ostaa rahalla vaikka esimerkiksi, niin sä vaan niinku skämmäät rahaa. Ja oottakaa tube me tehdään yksi juttu. Ja no niin tube tää toinen juttu on guittaaminen. Fake guit. Vähän niinku drop game. Joskus on silleen, että wall häkkää sen jutun, kun se droppaa, kun owner lähtee. Tää on tämmönen yksi pahimmista skämmeistä mun mielestä. Halo? Ja oottakaa, puhelu on tulossa. Ja me jatketaan nytten. Ja tää on Choose-skämmi. Choose on sovallus. Sun pitää tehdä se uudestaan. No tube moro. No läppä, en mä oikeesti lopeta vielä video. Tää oli vääristä tavoista. Hyvistä tavoista on esimerkiksi farmaaminen. Minä näytän ihan kohta. Ja mun hyvään tai aika hyvään farmimaan vielä tänne. Ja näin farmataan.
Ja tämä on ehkä tyylisimmistä asioista koko Growtopiassa, mutta se on kantti, koska esimerkiksi tämä B, se on 80-90 VL, vaikka se on 150 gramia, eli sä jäisit suunnilleen 25 VL voitolle. Melkein. Sä jäisit 15 VL voitolle tosta. Niin, et ihan kiva. Ja yksi on Profit-tyyppi. Onko voittoisa? Mä niinku saan voittoa. Mukama. No vaan näitä vaan. Näitä joku vaikka 2 BlackRockia. Aina takas. Ja noin tehdään voittoa. Ja toinen tapa on tekee hyvä maa, johon sun vaikka menee esimerkiksi 20 VL. Ja sä odota. Se on yksi niistä hyvistä tavoista se on saada voittoa. Mä annan sulla. Otan kaikki täältä. Et ota noit. Nyt. Ja odottakaa vähän tulee. Näin. Tää on vaikka esimerkiksi 20 vielä tämä maa. Esimerkiksi. Ja tää leikisti tää Vampire-Fangs on vaikka 120 vielä ja sä saat itsellesi voittoa. Ai try. Maa. LOL fail! Tää mun kaveri niin pahasti feilas. Mä menen niin vahingossa radia samaan aikaan, johon kauppaa samaan aikaan. Et se ostaa Genmeen mukaan. No niin, nyt ostaa ne. Ai niin, ole. Ota kiinni. Sopisiko tää mulle Tuve? Jättäkää kommenteissa. Moikka Tuve!